Täällähän on väkeä kuin supermarketissa. Sähän voisit kans mennä sinne supermarkettiin. Mitä sä tarkoitat? Murhamiehet hakee maitonsa muualta. Sovitaan, että mä en kuulu tota. Jätä se siihen. Mä oon ajatellut karsia roskasakin pois mun asiakkaista. Oho, hups. Kato kun lipsaat. On se vaan niin naurettavaa, että tuollaiset Aki Nikkisen kaltaiset nilkit, ne saa tehdä ihan mitä ne lystää. No herran jumala, eikä nyt yksi vaivainen rikki mennyt maitopurkki olla niin hirveetä. Niin ja nyt ei ole kysymys maitopurkeista. Varo vaan sinäkin, kun kuljet yksin tuolla käytävässä. Tuommoiset elukat, ne voi saada päänsä ihan mitä vaan. Ai, te olittekin jo kotona. No, ei kai siellä kaupallakaan voi aina yötä olla. Kukas kaunis neito sulla on mukanas? Kristiina tässä on mun faija, Ismo. Joo, hei vaan. Oikein hauska tavata. No, se sanotaan nyt oikein kättä päivää. Niin, mä tulin vaan soittaa Kristiinalle taksiin. Käy peremmälle vaan. Ei anna olla jalassas vaan. Ei täällä olla niin ahdasmielisiä. Jos sua väsyttää tai muuten, niin jää yöksi vaan. Ei mulla ole mitään sitäkään vastaan. Joo, kiitti. Oliks toi veski? Joo, se on tuolla eteisen puolella. Ei meillä olla niin ahdasmielisiä. Sähän oot reilulla päällä. Ja pitäähän sitä nyt vierailla. Niin kuin ei omille. Kyllähän sullakin nyt pitää jonkinlaiset rajat olla. Niin kuin mä oon heikompaa sukupuolta. Onko tuo Kristiina sitten samaa sukupuolta? Hei, mitä sanoisit, jos mä haluaisin mennä jollekin kundille yöksi? No miksi sun nyt pitäisi sellaista haluta? No mä tiesin, että sä suhtaudut siihen noin. Sun parhaaksessa meillä nämä säännöt on. Kyllähän sä nyt sen käsität. Sitten mä heitin sen murhaajan pihalle. Mä rupein tuommoista kattelee. Kaatelin maidotkin lattioille. Luulisin, että sitä pelottais, kun on siirtymässä ajasta ikuisuuteen, mutta ei mua pelottanut yhtään. Musta tuntuu, että mä en pelkää enää mitään. Sille Akille sille pitäisi antaa joku opetus. Mä aion jättää Ulla. Aikaisemmin en olisi uskaltanut. Mitä? Kuka sitten hoitaa talkkarihomma? Ei taida olla enää mun päänsärkyni. No, mitenkäs se murhamies nyt ihan siellä vapaana tallustelee? Ai kuka? No kenestä äsken oli puhe? Akista. No, se on vapaa kuin taivaan lintu. Ja Suomi mukaan oikeusvaltio. Herra yksin tietää, mitä se seuraavaksi tekee. Mitään muutosta ei tapahdu, jos ei itse sitä muutosta halua. Että mun piti taivaan portilla asti käydä ennen kuin sen tajusi. Aivan. Turha syyttää muita, jos ei tee itse mitään. Hei taas. Yksi kalja. Hei, mä ihan oikeesti haluaisin jutella sun kanssa sun kokemuksista. Ja nimettömänä, jos sä haluat. Mitä jos mä haluan? Mietis nyt tarkkaan. Kato, sä saisit mahdollisuuden kertoa oman versiosi. Hei, eipäs käydä ihmisiin käsiksi. Ja missä se mun olut viipyy? Sulle mitään olutta tarjoilla, sä oot niin sekaisin jo muutenkin. Mitä sä oikein oot, poika? Kalja tänne ja heti. Hei, jos sä et palvele mua sun kaupassa, niin mä en palvele sua mun kahvilassa, eikö se ole reilu peli? Poika. Hei, otetaan nyt ihan rennosti. Mä oon ennen kädet alas. Aki, sä voisit mennä ulos ottaa vähän happea. No mä voin vetää vaikka yhden röökin. Joo, vedä vaikka koko toppa. Ei ku... Hei, pidä nyt vaan kunnolla vapaata. Mitä vapaata? Sä karkotat kaikki asiakkaat ja se ei ole hyvä sulle, eikä mulle, eikä tälle bisnekselle. Sille Aki Nikkiselle pitäisi kyllä tehdä jotain. Sehän yritti suorastaan ryöstää Maaritin nauhuri. No Siljan parasta mä tässä ajattelin. No nykyään kadut on täynnä kaiken näköisiä sekopäitä. Niin on, ja nyt siellä on vielä murhaajiakin.
Koko ajan saa pelätä perheensä puolesta. Asialle on tehtävä jotain, ja jos yhteiskunta ei tee, niin silloin ihmisten on tehtävä itse. Aivan. Se on tärkeää, että jokainen kantaa vastuuta omasta lähiympäristöstään. Vai mitä mieltä sä oot, Aleksi? Kieltämättä se Aki kyllä rupeaa olemaan uhka kaikille. Niin, meillä on oikeus puolustaa perheitämme, jos laki ei siihen kykene. On se mukava kuulla, ettei tarvitse olla omia ajatuksensa kanssa yksin. Mutta nyt, pojat, nyt meidän on yksinkertaisesti pantava toimeksi. Iltoja. Me ei muuta kuin peremmällä. Me ollaan tässä vähän keskusteltu ja tultu siihen tulokseen, että olisi paras, että sä muuttasit täältä pois. Ai ketkä te ootte keskustellut? Hei, kaikki tästä huolissaan. Eikä mä nyt muuta mihinkään omasta kodistani. Et sä nyt tajua, että tää on sun koti vaan, koska sä oot tappanut edellisen asukkaan. Ai olen vai? Tosi ikävää. Mutta siitä huolimatta mä en aio muuttaa yhtään mihinkään. Mutta te hyvät herrat sen sijaan saatte poistua, olkaa niin hyvät. Nyt sä pakkaat sun kamasia heti. Tai muuten mä en vastaa seurauksista. Käy uhoilemaan. Näpit irti, Juntti. Kyllä sun kaltaisille on ennenkin lääkkeet löytynyt. Ja ne äijät riehuu kuin lynkkausjengi. Kiitos. Ulla lupasi tuoda pullat tullessaan. Mä oon laatinut tällaisen adressin ja mä toivon, että kaikki talon asukkaat kirjoittaa siihen nimensä. Teija, Taalasmaat ja Laure ja muut. Murhaaja ulos talosta. Ihan hyvä, mutta eiköhän tää nyt ole pikkasen liian rankkaa, kun ottaa huomioon, että ketä ei ole tuomittu edes vielä mistään. Eiköhän se ole päivänselvää, että Nikkinen sen teki. Se jätkä on turvallisuusriski meille kaikille. Iltaa. Mun tietääkseni mä en oo kutsunut teitä tänne. Joo, mutta mä oon taloyhtiön hallituksen jäsen ja sä kutsuit mut. Akilla on oikeus tulla kuulluksi. Mikäs sulla on siinä? Niin kauan kuin Aki ei riko talon järjestyssääntöjä tai maksaa vuokransa ajoissa, ei ole mitään syytä häätää sitä tästä talosta. Ja niin kauan kun mä elän, niin mä suojelen mun lapsia ja niiden turvallista elinympäristöä. Jos nyt joku levittää tämmöistä paperia, missä lukee, että Aki Nikkinen on murhaaja, mä henkilökohtaisesti pidän huolta, että kyseinen mustamaalaaja haastetaan ja tuomitaan kunnianloukkauksesta. Tulee olemaan läpihuutujuttu. Usko pois. Sulla on varmaan ihan tarpeeksi tekemistä sun oman oikeudenkäytös kanssa. Kyllä se hoituu. Niin no, koeta pärjätä. Hei Nikkinen, odotas vähän, mulla on sulle asiaa. Ai sä haluat pyytää anteeksi, saat jos nuolet mun kengät. Hei, Aki, älä nyt jää siihen turhaan. Eikä. Se joko lähdet, tai sit sä itket ja lähdet.